Dios de su sangre real. Sacuelo masía compara. Ponga para ir lo santo con perpetía en el vendor de casero no perdía. Aleluya. Quito si Jesús, quito si Ana. Quito si el instrucción de la las Jesús Anas. Y los pegan que vida de Tanay. Y los pegan que vida de Tanay. Saamme olla Herra sun läsnäolossasi vaan. Levätä ja levätä. Ottaa hyvä asento ja olla ihan levollisesti. Kiitos Herra, kenenkään ei tarvitse yrittää mitään, olla enempää kuin on. Saadaan olla vaan sitä, mitä ollaan. Kiitos Herra, minäkin saan olla se, mikä mä olen, tänään pikku Esa. Oma itseni. Halleluja. Kiitos, että olet läsnä täällä. Ihan mahtava Jeesus. Herra, jos et saisi läsnä täällä, että olisi ihan tavallinen ihmisten kokoontuminen. Joku tämmöinen kokous, josta puuttuu vaan puheenjohtaja, nuija ja sihteeri. Herra, sä teet tästä juhlan. Jeesus, sä teet tästä juhlan. Pyhänkin sä teet juhlan meidän sydämiin tänään. Rakastatteko te palvoa Herraa? Amen. En mä edes muistanut, miten hienoa Elonkorjun kanssa on, että palvoa ylistys. Tämä oli aivan ihan mahtavaa. Pääsette vielä tänne takaisin varmaan tässä kohtaa. Joo, ihana olla hei täällä. Ja Hanno tuossa esitteli minun vähän, kuka mä olen. Mä oon tällainen pikkuesa. 66-vuotias 10 lapsen isoisä. Ja mä olen aika rikaseksi oppinut. Yes. Kyllä, nimenomaan on sitä. Mikään pankkitili ei ole niin iso kuin minun rikkauteni. 10 lasten lasta, sitten muutama sijaislapsi vielä lisää siihen. Onhan niitä siinä sitten jo katrasta. Ja ihana vaimo. Kesäkuussa tulee 40 vuotta täyteen, kun ollaan vaellettu tässä käsi kädessä. Vaikka nyt olosuhteiden pakosta ollaan jo, ei voi pitää kädessä kiinni, kun vaimo työskentelee täällä Helsingissä. Hän on taikielen asiointitulkki täällä ja valmistui diakista tässä joku vuosi sitten. Ja mä oon aika paljon itsekseni tuolla. Me aina treffataan siitä, kun Mäntyvaikko on täällä Helsingissä. Tämä seurustelu on aika alkanut uudelleen tässä nyt meillä. Joo, amen, amen. Kuinka moni muistatte minut, tunnette minut käsi ylös? Muutama. No niin, aika suuren osan, mä aika vieras. Mä olen tosiaan syntynyt vuonna 1953 Karhulassa. Ja Kelloseppä isä ja opettaja äidin esikoiseksi. Ja sitten 24-vuotiaana tulin uskoon Puutarhurin koulussa vuonna 1978, eli yli 40 vuotta mä olen Jeesusta seurannut. Ja no mä ehkä tässä sivuan kohta, mä rakastan häntä enemmän nyt kuin koskaan aikaisemmin. Amen, halleluja. Sitten oli koulutyö, teki aikanaan tuolla Ymmen ja Vuoksenlaaksossa, eli Kaakon kulmalla. Ja sieltä Jumala lähetti sitten Helsinkiin lähetysseurakuntaan, eli tuttuja ollaan täällä Helsingissä. Läpärissä on paljon tuttuja. Ja sieltä tie vei pikkukylään Sysmälle ja sieltä Nastolaan, Nastolasta Karhulaan mun kotipaikalle seurakuntaa. Ja sitten tuli pitkä jakso, mä en ollut helluntaissa ollenkaan. Ja sitten taas mä lähdin takaisin helluntaihin. Jumala sanoi, että on niin okei. Okay. Nehän äijä takas tuonne pastorin hommiin taas. Nyt sä oot huilinnut ihan tarpeesta ja muualla. Ja no mä olin kuitenkin hengellisessä työssä koko ajan. Ajoin kyllä taksia siinä välillä ja suoritin klassisen hieronnan mikä peruskurssiin ja audiovisuaalisen viestinnän ammattitutkinnonkin ja kaiken näköistä. Kasvattelin siellä sijaislapsi, oli perhehoitajana, mutta koko ajan hengellinen työ oli kuitenkin. Me oli vähän aikaa Kotkan majakkaseurakunta, oltiin yhteistyössä Espoon majakan kanssa jonkun aikaa, mutta kaikki lopahti sitten ja tuli ne minun elämäni tunnelit sitten. Mutta niin, se olisi ihan oma aiheensa, että jos mä vielä joskus tänne tämän jälkeen saan tulla, niin voisi joskus jakaa niistä tunneleista. Me jokainen joudutaan elämässämme tunneleihin ja joskus siellä on pimeitä ja niin se ei tiedä mitä tapahtuu, mutta se mihin mä huomasin oli yli 10 vuotta se tunneli, niin huomasin, että
että Jeesus kulki koko ajan tuossa. Amen. Kun on pimeätä, niin en nähdä Jeesusta. Mutta niin se vaan meni. Hänellä oli tarkoitus peränsä ja hän karsi Esasta sitten tiettyjä kotkotuksia pois. Sitten jäljellä se pikku Esa. Amen. Se persoona, minkälaista Jumala oli minut luonut. Amen. Jos mä tämän vähän villin nyt puheen aikana, niin se oli vaan minä. Halleluja. Joo, silloin nuorena aina, kun tunnelin tuli, oli niin pastoria, niin pastoria. Oi hyvänen aika, attasi ja salku kädessä. Olen pastori. Niin, nyt on jäljellä vaan Esa. Ja se on kaikkein mahtavinta. Yes. Mä sanon oma itseni. Niin. Mikä vapaus. No, nyt mä menen kohta ihan väärään saarnaan. Mä tulen joskus pitää tunnelisaarnan teille erikseen, jos vielä tämän jälkeen tosiaan huolittaa. Enno kyllä soitti mulle eilen ja sanoi, että sovitaan syksyksi vielä sulle uusi käänti. Muistuttakaa nyt Ernoa sinulta. Hän eilen sanoi puhelimessa, että tervetuloa joskus katsotaan. Mutta jos mä sitten jää pakka jaan teille sen kun tunnelisaarnan ja kerron sitten, mitä Jumala teki niissä. Aivan mielettömiä asioita. Ihan. Ja täällä on huolissa, jos meidät tunnelissa tänään. Tunneli ja luolalla on hei oleellinen ero. Tietysti mikä se on, tunnelissa on toinen päin, se valo alkaa loistaa se paikassa, koska mennä siitä eteenpäin. No, nyt Esa ruotuu. Mä haluaisin puhua tänään suhteesta Jeesukseen. Se on ihan niin mahtava asia, että tuossa jo ylistyksen ja palvelun aikana, niin oli semmoinen olo, Jeesus, mä rakastan sen. Se on suhde, se on suhde, suhde. Muistatteko, kuinka monen seurustellut siihen aikanaan? Tai voi se tietysti seurustella nytkin, se on eläkeläisinkin seurustelu. Aika monet on seurustellut kuitenkin. Ja seurustelusuhdehan, siihen tarvitaan kaksi ihmistä, eikö niin? Kukaan ei yksin voi. Mä tiedän, joku puhuu itsekseen, mutta ei se syy itsensä kanssa seurustelusuhde. Me tarvitaan toinen ihminen siihen. Ja kun muistat, kun seurustelitte, niin aina oli sellainen halu olla niin kuin lähellä toista, eikö niin? Koko ajan se veti se toinen puolis. Mä muistan, kun mä tapasin Rakkelin, niin vaimoni, ja se oli vuonna 1978 keväällä, niin mä olin Kotkan kaupungilla, kun mä olin puutarhuri alunpitäjän koulutukselta, niin mä olin Kotkan kaupungilla siellä töissä, ja Rakkel asui Mikkelissä, ja mä olin Kotkassa, ja mä tein kaupungilla siellä puisto-osastolla, mä tein kahvitunnin töitä ja ruokatunnin töitä perjantaina. Pääsin vaan Mikkeliin nopeasti. Sitten hyppäsin Volvo Amazonin ja muom! Äkkiä kullan luokse sinne Mikkeliin. Se oli semmoista, ei voinut pysyä erossa, ei voinut pysyä niin kuin, no joskus voi sanoa, että piti malttaa, että pysy erossakin, niin nämit irti. No joo, se ei kuulu tietysti tähän. Ja se on ihan ihmeellistä seurusteluaika. Mutta ajattelin, kun sä tulit uskoon. Mietipä sitä, sä tulit uskoon, sä tulit oppii tuntemaan Jeesuksen, niin sulle syntyi siinä suhde. Elävä suhde elävän persoonan kanssa. Amen. Sulle syntyi rakkaussuhde Jeesuksen kanssa. Amen. Rakkaussuhde Jeesuksen kanssa. Ja se on uskon elämä oli semmoista vilkasta silloin, että usko oli tuoretta ja fau. Mäkin muistan, mä tulin uskoon, niin mä olin niin innoissani, joo. Mä olin niin innoissani ja kaikkea, ja kuinka aloittaa se pikkuhiljaa, kun vanhennutaan, ja se suhde vähän niin kuin normalisoituu, ja se on kuin tässä avioliitossa välillä, että arki alkaa, ja romantiikka katoaa, ja sitten sitä vaan mennään niin kuin päivä kerrallaan, että se ollaan totuttu toisiimme, ja tämmöistä. Kuinka helposti käy meille myös suhteessa Jeesukseen, ja samalla tavalla me vaan totutaan, tulee semmoinen arkipäinen suhde, no, käydään kokouksissa nyt silloin, kun mä nyt tässä jaksan. Ja tulee semmoista rutiinia asioihin ja yhtäkkiä huomataan, että ei hetkinen, että tämä on ihan tylsää tämä uskominen. Eikö siinä käy tällä tavalla? Pikkuhiljaa. Sydän kylmenee, kun ei enää suhde. Jeesuksessa ajaa vielä kauemmas. Sitten se alkaa pikkuhiljaa kiinnostaa muut asiat ja ne alkaa vallata sun mielen ajatukset. Ja muut mielenkiinnot, että Jeesus jää vaan siivumalle ja siivumalle. Mutta mä uskon, että kun te olette tänään täällä,
te haluatte jatkuvasti olla Jeesuksen kanssa, eikö niin? Aamen. Ette te ole tullut vihavaista katsoa. Mä en tiedä suurin osa edes tietänyt, kuka mä olen. Ei kukaan tullut vihavaisen takia tänne. No elonkorjun takia nyt ehkä jo kannattikin tulla. Niin mahtavaa, että siis johdatitte meitä sinne kaikkein pyhimpään. Ihan upeeta. Mm. Mutta te olette tullut Jeesuksen takia tänne. Mä uskon näin. Te olette tullut Jeesuksen takia. Ja Jeesusta mä haluan julistaa. Jeesusta mä haluan korottaa. Ja mä haluan niin tänään vahvistaa teidän suhdetta Jeesuksen kanssa. Että kun te lähdette tästä, niin sulla on vielä enemmän, että sä oot käsikynkkään Jeesuksen kanssa. Kuristat oikein, mä en laske sinun Jeesus niinkään. Mä rakastan sinua enemmän kuin koskaan. Se on mun rukous. En mä oon tullut puhumaan lämpimiksi, niin mä haluan innostaa teitä rakastamaan Jeesusta enemmän. Avataanpa se Raamatut sieltä ensimmäistä Mooseksen kirjasta. Mulla on Raamatun kohdat täällä paperilla, sen takia mä en selaa täällä mitään. Se tulee tuonne Apolle, tai varmaan tuonne näkyvinkin niitä. Ensimmäinen Mooseksen kirja, ensimmäinen luku ja jae 26. Lähdetään ihan sieltä aikojen alusta liikkeelle. Ja Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme, kaltaiseksemme, ja vallitkoon he merenkalat ja taivaan linnut ja karjaeläimet ja koko maan ja kaikki matelijat, jotka maassa matelevat. Ja Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksensa, Jumalan kuvaksi hän hänet loi, mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Amen. Ja kun katsotaan tätä luomiskertomusta, näitä alkuvaiheita ihmiskunnan elämässä, niin me näemme tästä luomiskertomuksesta, että siitä lähtien Jumala on jo halunnut läheistä suhdetta ihmisen kanssa. Jumala luotiin alun pitäen, ihminen luotiin alun pitäen Jumalan läheisyyteen. Jumala kaipasi seurakseen ihmistä. Ajatella, sinut on luotu olemaan lähellä Jumalaa. Jumala on jo luonut sinut ja hän on halunnut suhdetta sun kanssa. Sitten me tiedämme, kun luettiin eteenpäin tuossa, niin syntiin lankemus tapahtui siellä. Ja mitä tapahtui? Ensimmäiset ihmiset, joita Jumala niin kuin rakasti, jotka Jumala oli luonut, mitä hän teki? Eeva meni sinne ja oli siellä paratiisissa, yhtäkkiä käärme tulee siellä hyvä ja pahan tiedon puussa siellä. Niin, Eeva, tulepa se Eeva tänne. Eeva rupeaa kuuntelemaan, mitä, kuka, missä. Eeva, täällä puussa. Katsos, kuinka ihania omenia täällä on. Voi Eeva. Eeva lähtee katsomaan, onpa, on tosiaankin noin hedelmät, on aika ihanan näköisiä. Sitten yhtäkkiä hän tulee mieleen, että Jumala on kieltänyt, että saa syödä niistä puusta. Sitten käännät, että niin, mutta Eeva, pysähdytäs vähän. Onko Jumala todellakin sanonut, että te saa syödä tästä puusta? Onko Jumala todella sanonut? Aa, niin, hetkinen, sanopaan se Jumala, todella. Niin. No, lopputuloksen tiedät. Ja mitä tapahtui? Aadam tuli myös siihen, ja Eeva antoi Aadamille, ja Aadam maistoi myös. Ja kun Jumala tulee seuraavan kerran paratiisiin, käyskentelee sieltä. Aadam, missä olet? Missä olet, Aadam? Ihmettelee, että missä Aadam on, kun ei Aadamia näy missään. Ja yleensä hän on täällä paratiisissa aina. No kohta hän, että missä Aadam on? Silloin isänne Jumalalle alkaa tulla pelottava ajatus mieleen, ei kai vain. Niinhän silloin käy. Aadam ja Eeva oli piiloutuneet sinne pusikkoihin. He olivat yhteys Jumalan kanssa katkennut. Yhteys oli katkennut Jumalan kanssa. Synti oli tullut väliin. Tottelemattomuus oli tullut väliin. Ja ihminen joutui eroon Jumalasta. Suhde katkesi. Mutta ihanaa tietää, että Jumalalla oli suunnitelma. Hänellä oli suunnitelma. Kenties Jumala otti siinä vaiheessa, kun oli syntiin lankemus tapahtunut, niin hän otti sieltä, jos siihen aikaan, jos Jumala loi lampaa, tuli lampaa, niin hän otti ja teurasti lampaa sieltä. Ja joku on sanonut, kirjoittanut, että,
että Jumala puki Adamin ja Eevan niihin lampaan nahkoihin ja nimenomaan niin päin, että se verikuoli oli ihoa vasten. Ja se kuvasti sitä, että on olemassa lunastussuunnitelma. Aamen, koska Jumala halusi olla aina lähellä ihmistä. Hän halusi ihmisen lähelleen. Jesajan kirja 30. luku ja 18-19 jakee. Jesaja 30. 18 ja 19 sanoo näin. Sen tähden Herra odottaa, että voisi olla teille armollinen. Sen tähden hän nousee armahtaaksensa teitä, sillä Herra on oikeuden Jumala. Autuaita kaikki, jotka häntä odottavat. Sinä kansa, joka asut Siionissa, Jerusalemissa, älä itke. Hän on sinulle totisesti armollinen, kun apua huudat. Sen kuullessaan hän vastaa sinulle kohta. Tässä me nähdään, että miten Jumala odottaa, Herra odottaa, että voisi olla teille armollinen. Siis hän odottamalla odottaa, että hän voisi olla sinulle armollinen. Hän ei ole se ukko yli Jumala, joka vaanii sinua joka mutkassa, että milloin saisi heittää kuuman kiven sun päähän, kun sä olet jossakin vähän kompuroinut. Kun ennen vanha lapsi opetettiin, että jos se on kilti, se tulee ukko yli Jumala ja heittää sinua kuumalla kivellä päähän. Mutta näinhän se ei ole. Sen tähden Herra odottaa, että voisi olla teille armollinen. Halleluja. Hän nousee armahtaaksensa teitä. Ajatelkaa, hän istuu valtaistuimella. Ja hän nousee valtaistuimelta, että hän voisi armahtaa meitä. Halleluja. Aina kun kuningas nousi valtaistuimelta, kansa hengeni, mitä nyt tapahtuu? Mitä tapahtuu, kuningas nousee valtaistuimelta? Jotain tapahtuu. Ja kun Jumala nousee valtaistuimelta tänäänkin, hän ojentaa kätesi sinun yllesi. Hän haluaa siunata sinua. Hän haluaa siunata sinua. Hän haluaa armahtaa sinua, sillä hän on Herran oikeuden Jumala. Aamen. Ja autuaita ylionnellisia ovat kaikki ne, jotka häntä odottavat. Odotatko sinä tänään Herraa? Kiitos. Aamen. Sanotaan, että vain janoava tulee lähteä luokse. Jollain jano, niin ei se tarvitse lähteä. Ei se tule lähteä luokse. Muista, Jeesus on tänään elämän veden lähde. Ja hänen luoksen sinä voit tulla tänään. Ja kun katsotaan Raamatun ihmisiä, mennään eteenpäin. Kun katsotaan Raamatun ihmisiä, niin heillä oli elävä suhde elämän persoonan kanssa, niin Paulussa mainitsi. Nyt mennään syvemmälle. Nyt katsotaan Daavidin elämää. Daavidin suhdetta Jumalaa ja avataan psalmi 63 siellä. Tämä psalmi 63, se on mahtava, mahtava psalmi. Ja siitä täällä on ensimmäisen jakeita kohteella näkyy. Ja Daavidin kaipaus Jumalan puoleen ja hänen turvalliseen läsnäolonsa vihollisen ahdistaessa tulee mahtavalla tavalla tässä esiin tässä psalmissa. Ja minusta tämä Daavidin elämä ja Daavidin nämä vaiheet on semmoisia puhuttelevia. Siinä on vähän samanlaista kuin äsken tuossa, kun me palvottiin Herraa. Tulee jotenkin semmoinen olo. No katsotaan sitä. Eli tässä kuvaillaan hyvin elävästi, minkälaista on jano ja minkälaista on nälkä. Ja myös tässä on sitten yhtymäkohtia psalmiin 62, ei oteta sitten esiin sen kummemmin. Mutta siellä psalmissa 62 tulee esiin myös kuuleminen ja näkeminen. Mutta ei mennä siihen tarkemmin. Ja Daavid oli kohdannut Herraa pyhäkössä ja saanut nähdä hänet ja kuulla hänen puhuvan. Hän tunsi Jumalan. Daavid oli aikanaan, hän oli ollut siellä pyhäkössä. Hän oli viipynyt Jumalan läsnäolossa. Hän oli viipynyt siellä Jumalan edessä. Ja hän oli saanut kokea, kuinka suuri Jumala hänellä on. Kuinka se Jumalan kirkkaus, Jumalan läheisyys laskeutui sen temppelissä jo hänenkin ympärille. Peitti hänet siellä. Hän tunsi Jumalan. Tunnetko sinä Jumalan? Tunnetko sinä Jumalan? Ja nyt kun ajatellaan, missä tilanteessa Daavid oli siellä, hän oli erämaassa, hän oli kaukana pyhäköstä ja hän jälleen kaipasi kohdata Herraa. Ja tässä on niin kuin valtavan niin kuin voimakkaita ilmaisuja. Psalmi 63 ja nyt mennään siihen kaksi ensimmäistä jaetta. Psalmi 63, 1-2. Daavidin virsi, kun hän oli Juudan erämaassa. Jumala, sinä olet minun Jumalani. Sinua minä etsin varhain, sinua minun sieluni janoaa, sinua halajaa minun ruumiini kuivassa ja nääntymässä, venettömässä maassa.
Ja tässä on semmoisia ilmaisuja nyt, jotka kertoo siitä syvästä Daavidin kaipauksesta, kun hän jälleen kaipasi uudelleen kohdata Herraa. Ja vaikka tämän temppeli oli jo kaukana. Katsotaan vielä psalmi 42. Ja me laulettiinkin tuossa, taisi olla, ainakin vilahtaa tuossa, niin veisunjohtajalle koorahilaisten mietevirsi. Niin kuin peura halajaa vesipuroille, niin minun sieluni halajaa sinua, Jumala. Aamen. Ja tässä on tämmöisiä sanontoja ja ilmaisuja kuin varhain aamunkoitossa sieluni, ruumiini koko olemuksellani kaipaan sinua kuivassa ja nääntyvässä maassa. Ne kuvasi sitä Daavidin syvää kaipausta kohdata Jumalaa. Ne kuvasi siitä, hän oli syvä tarve. Onko sinulla tarve kohdata Jumalaa? Hän kaipasi, niin kuin Daavid kaipasi, päästä maistamaan jälleen siitä Jumalan yltäkylläisestä pöydästä niitä herkkuja, mitä maittavia herkkuja, mikä Jumala oli varannut hänelle, kun hän viipyi siellä Jumalan läsnäolossa. Ja jakeessa 3 sanotaan näin, psalmi 63:3, niin minä katselin sinua pyhäkössä nähdäkseni sinun minkä? Voimasi ja kunniasi, aamen. Halleluja. Halleluja. Daavid oli siellä temppelissä. Hän halusi nähdä. Hän oli suuri tarve niin kuin nähdä se Jumalan voima ja kunnia pyhäkössä. Ja uskallanpa sanoa tänä päivänä, että tämänkin päivän seurakunnissa, niin teillä kuin meillä Mäntyharjulla ja monissa muissa seurakunnissa, ja uskon, etten puhu ylivastuullisesti, vaan uskallan sanoa ääneen, meidän suurin tarpeemme seurakunnissa on tänä päivänä, ja meidänkin on kohdata ja nähdä Jumalan kunnia ja voima meidän keskellämme. Sanotteko aamenen siihen? Se on yksi suuri tarve tänä päivänä ja tässä ajassa, missä me elämme, koska uskovien elämä, meidän uskovien vaiheet eivät tule menemään helpompaan suuntaan. Mä uskon näin. Valitettavasti on pakko uskoa näin. Ja silloin jos milloin me tarvitsemme Jumalan voimaa, me tarvitsemme nähdä kuinka suuri Jumala meillä on. Sinun tulee nähdä kuinka suuri Jumala sinulla on tänään. Halleluja. Halleluja. Sinun suuri tarpeesi on etsiä Jumalan kasvoja. Sinun suuri tarpeesi on ottaa aikaa Jeesuksen kanssa. Minun suuri tarpeeni on ottaa aikaa Jeesuksen kanssa. Minun suuri tarpeeni on kohdata Jeesus uudelleen, tuoreella tavalla ja nähdä kuinka suuri ja mahtava ja ihana hän on. Ja kuinka rakastava hän on. Aamen, siellä on se toinen puoli. Kuinka rakastava hän on. Kuinka ihana hän on. Kuinka suuri vapahtaja hän on. Kuinka ihana mestari hän on. Nämä molemmat puolet. Sinulla on suurin tarve tänään kohdata nämä molemmat puolet. Kunnia ja voima, mutta se rakkaus ja hellyys. Mikä Jeesuksella on. Aamen. Ja sä voit tuntea ne molemmat asiat. Aamen. Halleluja. Voi että. Ihan mahtavaa. Siis tämä on meidän suurin tarve. Ja se Jumalan voiman ja kirkkauden ilmestyminen väkevällä tavalla meidän keskellämme tänä päivänä. Ja hän jakaa meille ja sinulle paljon enemmän kuin me osaamme edes kuvitella. Me ei osaa kuvitella, kuinka paljon hän on varannut meille asioita. Ja me otamme semmoisia pieniä maistipaloja, joskus on, kun tuolla kaupassa mennään, niin siellä on näitä maistipaloja välillä. Joku yrittää tyrkyttää, maista kuinka hyvää tämä on. Sitten sä maistat jonkun lihakimpaleen tai juuston tai niin kuin mä kerran maistoin jotain sirkkajuttuja. No ei mitään, se oli ihan kohtalaisen hyvän makuista kuitenkin. Mutta sä saat pieniä maistipaloja tuolta kaupasta. Jumala ei halua antaa meidän sillä tavalla, että okei, sä maistapa tosta. Tämmöistä mulla olisi sulle tarjolla. Annakohan mä sulle. Maista nyt vähän tosta. Ja Jumala on paljon enemmän. Hän haluaa antaa sulle kaiken, mitä hänellä on. Hän haluaa antaa sinulle, amen. Näin minä uskon. Kunnia, voima, rakkaus ja hellyys ja hyvyys ja hänen läheisyytensä. Hänellä on paljon enemmän annettavaa sulle, paljon enemmän. Oletko sinä janoinen? Tyydytkö siihen, mitä sinulla on tänään? No kyllä tässä nyt mulla ihan yhden miehen tarpeeksi on kyllä. Ei, älä tyydy siihen, mitä sulla on tänään. Janoa enemmän, ota aikaa Jeesuksen kanssa enemmän, niin sä saatkin enemmän, amen. Ja se alkaa siitä, että sä saat tunteen Jeesuksen läheisyyden sun elämässä. Se lähtee siitä, sä saat tunteen Jeesuksen kirkkauden. Nyt mä voin kertoa vähän sieltä, että mä tulin tunnelista ulos. Pakko. Ihan pakko.
Mä, joo, hyvä peli. Yes. Niin tota noin, mä tulin ulos sieltä tunnelista. Olimme pimeä tunneli, ei mitään, kaikki oli viety, mä olin pastorina ollut, enää ollut. Mä olin kukaan enää soittanut mulle, pastoriystävät oli kadonnut kaikki, vaimo sairastui, sijaislapset oireili, tuli talousongelmat ja tota, kaikki kaatui päälle niin kuin kertalaakista. Ja mä olin tunnelissa. Mutta ihana tietää, Jumala tiesi mitä teki. Mä en ollut koskaan yksin ja sillä hetkellä kun mä olin siellä tunnelissa, kyllä mä joskus sanoin niin, ja sitten kävi vielä niin, että sitten kaksi sisarta kuulin tämmöistä, kaksi sisarta jossakin oli saanut niin kuin sanan Jumalalta minusta, että Jumala on hyljännyt minut. Ja minä istun yksin siellä minun huoneessani ja tuolta istun siellä pimeässä ja sanon Herralle, että jos sä oot hyljännyt minut, niin sano se mulle itselleni myös. Mutta ei hän koskaan ole hyljännyt. Ei. Hän tiesi, mitä hän teki. Hän tiesi koko ajan, mitä hän teki. Hän kulki minun rinnalla, hän näki mun tuskan, hän näki mun yksinäisyyden, hän näki mun taistelun, hän tiesi koko ajan, mitä Esalle kuuluu. Ja hän ei koskaan jättänyt, koska meillä oli suhde. Ja hän pitää siitä suhteesta kiinni. Hän ei jätä sinua koskaan. Sinä voit hänet jättää joskus tai sanoa, että oota Jeesus nyt tuolla vähän aikaa. Niin mä hoidan tämän homman tässä. Me voidaan se tehdä. Mutta Jeesus ei koskaan hylkää, eikä hän hyljännyt minua. Ja kun mä tulin ulos sieltä tunnelista, voi että. Siis mä olen yli 40 vuotta ollut uskossa Jeesukseen ja viimeisen vajaan 7 vuoden aikaa, vai mitä se tulee 7? Taitaa olla jo melkein 8 jo. Ja mä en ole koskaan elänyt tällaista elämää Jeesuksen kanssa, kun mä olen nyt elänyt nämä viimeiset vajaan 8 vuotta. Aamen. Mä tulin ulos tunnelista, Jeesus tiesi mitä hän teki ja hän karsi asioita pois. Ja kun mä tulin ulos sieltä, Jumala kutsui minut uudelleen palvelukseen. Hän kutsui minut uudelleen seurakunnan eteen palvelemaan. Ja voi sitä kirkkautta, voi sitä intoa, voi sitä rohkeutta, voi sitä auktoriteettia. Kun mä menin eteen, niin jes! Ja mä olin löytänyt oman itseni. Ja tuota, Jumala halusi kaivaa sen pikku Esan esiin sieltä kaikkien roolien seasta. Hän halusi käyttää minun persoonaani. Halleluja. Hän halusi, että mä olen se, mikä mä olen. Hän pääsee käyttämään minun. Mun ei tarvitse enää pelätä pappia eikä poliisia. Mun ei tarvitse kumarella sinne eikä tänne. Halleluja. Mä astuin esiin sieltä. Mä olin muuttunut mies ja mä itse ihmettelin. Mä itse ihmettelin. Siis onks tää näin? No niin mä olen. Mä olen siunattu ihan oikeesti. Ja mä olin niin ihmeissäni. Mä olin itse niin hämmentynyt kaikesta. Kun mä aamuyöllä sitten, niin kuin sanoin, mä olin yksin kotona. Mä olin silloin jo, kun Raakel oli täällä, opiskeli ensin Helsingissä, sit jatko töitä täällä. Mä olin jo silloin, mä olin tuolla Luumäellä pikkuseurakunnassa silloin pastorin. Mä aamuyöllä heräsin, mä menin olohuoneeseen. Mä aloin palvoa Herraa siellä, laitoin sen instrumentaali ylistys CD:ssä. Sinne soimaan taustalle hiljalleen, mä olen palvoin. Kuulkaa yhtäkkiä, kun tulee semmoinen Jumalan läsnäolo, semmoinen kirkkaus laskeutuu. Ja mä löydän itseni lattialta itkemästä. Minä suomalainen mies, mä itken siellä. En kivusta, enkä sädystä, enkä pelosta, enkä synnin tunnosta. Mä itken siellä vaan rakkaudesta Jeesukseen. Kun se rakkaus tuli, se tuli ja se tuli ja se tuli. Ja tätä Jumala haluaa, tätä Jeesus haluaa. Ota aikaa Jeesuksen kanssa. Hän uudisti sen suhteen. Hän uudisti täydellisesti sen suhteen. Hän haluaa tehdä sen sinullekin. Hän haluaa tehdä sen sinullekin. Uskotko sen? Amen. Et saa poikkeus. Et saa poikkeus. Saat Jeesuksen oma, saat Jeesuksen rakas. Äärimmäisen rakas. Hän haluaa uudistaa suhteessa sinun kanssasi. No nyt mä vähän palotin niitä tunnelmia. Kiitos. Mutta aivan mahtavaa aikaa. Viimeiset vajaa 8 vuotta. Ja tämän päivän seurakunta ei ole se seurakunta, jonka Jumala alun pitäen loi ja tarkoitti olemaan. Näin mä väitän. Joskus sanotaan, että se seurakunta on karismaattinen seurakunta. Meidän seurakunta ei ole karismaattinen seurakunta. Jos joskus sanoo ylikarismaattinen, no just joo. Mutta jos sä avaat Raamatun, jos sä avaat apostolien teot, niin sä et löydä mitään muuta seurakuntaa sieltä kuin karismaattisen seurakunnan. Eikö niin? Tai onhan siellä toinenkin seurakunta. Se on kirjanoppineita fariseukset.
No kat luet apostolien tekoja, siellä ei ole mitään muuta kuin karismaattinen seurakunta. Sanotte aamen siellä. Tai mulla on sitten joku ihan ihmeellinen käännös. Aamen. Ja Jumala haluaa, että meidän seurakunnat ja hänen seurakuntansa, että se on voimakas, se on armolahjoja ja Jumalan kirkkautta ja kunniaa täynnä oleva voittava seurakunta. Sen takia hän on antanut meille armolahjat, sen takia hän on antanut pyhän henkensä meidän sydämiin asumaan. Sen takia meillä on pyhän hengen kaste, niin kuin me helluntalle sanotaan, puhutaan pyhän hengen kasteesta. Hän on antanut voiman korkeudesta. Nyt mä innostun, mä huudan anteeksi vaan nyt. No niin, mä otan perinteinen nyt. Mistä tulee on perinteinen helluntalle saadaan. Ja pikkuessa nyt antaa mennä vähän keuhkojen täysin. Aamen. Mutta kun mennään Daavidiin, niin Daavid oli siellä erämaassa. Hän anoi niin kuin pääsemänsä kirkkaiden vesien ääreen jälleen kerran. Psalmi 46 ja 5 jae sieltä. Virta lähteenensä ilahuttaa Jumalan kaupungin korkeimman pyhät asunnot. Aamen. Ja todella Daavid oli siellä ja hän janosi jälleen. Mä olen joskus ajatellut niitä hetkiä siellä. No, kun hän oli siellä erämaassa, hän janosi kuivassa erämaassa. Hän kaipasi niitä eläviä vesiä. Hän kaipasi niitä virkistäviä vesiä. Haluatko sinä tänään maistaa virkistäviä vesiä? Oletko sä erämaassa tänään ja sinä kaipaat sitä virkistävää vettä, niin kuin Daavid kaipasi? Sinä kaipaat Jumalan läheisyyttä. Ja Jeesus on täällä tänään pyhän hengen kautta. Ja sä voit uudistaa matkaliiton hänen kanssaan. Ja tässä ei puhuta luonnollisesta virrasta, koska Jerusalemin lähellä ei ollut isoja virtoja. Ehkä joku puro meni, mutta ei ollut isoja virtoja, vaan tässä puhutaan Jumalan virroista. Hallelujaa. Ja Daavid kaipasi sitä. Ja mitä sitten Psalmi 63 ja 8 sanoo näin. Sillä sinä olet minun apuni ja sinun siipiesi suojassa minä riemuitsen. Amen. Amen. Siipien suojassa. Ilmestysmäen arkin päällä siellä oli kerubit, että oli siivet tällä tavalla yhdessä. Siellä ne oli. Ja sinne Daavid kaipasi. Ja ajattelin, siellä missä arkki oli, niin siellä oli myös Jumalan läsnäolo. Halleluja. Daavid kaipasi Jumalan läsnäoloa. Ja Daavidilla oli semmoinen rehellinen ja läheinen suhde Jumalan kanssa. Vaikka hän aikanaan sitten, hän lankesi Batseban kanssa ja muuta, hän katui aidosti. Ja Jumala sanoi, että Daavid oli hänen mielensä mukainen. Hän oli läheinen ja turvallinen suhde ja rehellinen suhde Jumalan kanssa. Minkälainen on muuten sinun suhteesi Jumalan kanssa? Myös kun sä ajattelin nyt jälkeenpäin, kun olen analysoinut niitä mun tunnelivaiheita, niin mä olen ajatellut tällä tavalla, että mihin mä olisin joutunut, jos minulla olisi ollut ankara Jumala. Kenen luokse mä olisin mennyt niissä hetkissä, kun ei oikein voinut soittaa enää kellekään, vaimollekaan ja kaikkia pysty purkamaan aina kaikenlaisia asioita, ei ollut ketään. Oikeastaan. Niin. Ja se oli mun siunaus, mulla on aina ollut rakastava isä. Mä uskansin mennä sellaisena Jumalan, että joskus mä rähjäsin, joskus mä huusin. Kerran mä sanoin hänelle, että sinäkin väität olevasi mukaan Jumala. Mä olin niin vihanen. Nyt silloin mä olin vihanen vihavainen. Joo. Ihan oikeasti. Kun tulee joku tyhmä puhelinlasku, 25,30 €, joka ei unohtunut meidän väsyneessä tilassa jonkin laskupinojen alle ja tullut perinnät ja kaikki, ja sitten yhtäkkiä tulee ilmoitus, että luottotiedot on mennyt. Ja siihen asti oli menty nenäpinnalla tuollaisiin muutaman 1 000 € kuukausimaksuja maksella. Sitten tulee tämä puhelinlasku, silloin mä sain raivaa. Tuonneksi mä olin yksin siellä kotona. Me asuttiin rivitalossa, jossa oli 3 asuntoa ja ne 2 muuta oli tyhjää. Mä pystyin huutamaan sen ihan rauhassa ja mä sain sellaisen raivon ja silloin mä menin Jumala eteen, mä rähjäsin, mä kuulkaan. Mut Jumala kesti. Taivaanissa katseli varmaan, että olisi hyvä, että toi Esa nyt purkaa noin paineensa. Että kyllä se aika tiukkaa se nyt siellä, kyllä mulle rähjää, mutta se on mun poika, mä rakastan sitä. Se on rehellinen ainakin. Kyllä mä vien sen vielä selville vesille, mutta kiukut on nyt vähän aikaa tuolle. Kyllä se tästäkin jotain oppii. Siellähän katseli minua. Joo, edes pikkuesa siellä polkee jalkaa, niin oikeasti pikkuesa tekee paljon.
Oi, oi. Oli rakastava isä, joka rakasti minua koko ajan. Esti minua, oli suhde. Kun lämmin suhde, sä voit olla ihan sellainen puolet Jumalan edessä. Ihan sellainen puolet. Hän kestää. Hän oli varannut mulle ihanat ajat, niin kuin nyt mä kerroin. Mä en silloin tiennyt näistä mitään. Jumala oli tarkka suunnitelma Esan kohdalla. Kaikki on nyt sen velat on maksettu, kaikki on pois, ei ole mitään siitä. Hän vapautti kaikista. Ihan kaikista. Muista, sullakin on rakastava taivaallinen. Älä usko niihin menneisyyden aamuun, jotka hukee sulle, että Jumala on jo kankara. Tai saa joku sanoa, että Jumala on joku mystinen olento jossakin tuolla aivan avaruuksessa. Istuu pilvellä siellä harmaapäinen partainen äijä. Ei. Jumala on sinun rakastava isäsi. Amen. Amen. Ja hän haluaa kohdata sinua. Amen. Hän haluaa kohdata sinua. Ja kun mä ajattelin sitä Daavidia, mennään vielä Daavidin elämään. Hän istui yksin siellä erämaassa ja muistelee niitä hyviä hetkiä siellä pyhäkössä Herran kanssa. Ajattelin sitä tilannetta siellä. Hän istuu siellä erämaassa. Vihollinen vaani ympärillä siellä jossakin näkyy, eikä vihollisen leirin tulet siellä jossain kauempana. Daavid on siellä yksin ja aurinko hiljalleen niin kuin laskee sen, laskenut sinne kallioiden taakse. Sellainen pehmeä itämaan semmoinen yö on laskeutunut. Tähdet tuikki erämaan taivaalla siellä ja Daavid kaipaa sen. Istuu yksin. On mennyt erilleen siitä omasta leiristään, istuu siellä. Herra, minun sydämeni janoaa sinua. Herra, janoaa sinua. Janoaa sinua. Mun sydämeni kaipaa, mun sieluni kaipaa sinua. Täällä nääntymässä, kuivassa erämaassa. Siellä hän istuu yksinään Jumalan edessä, tähti taivaan. Ja Daavidilla oli myös lämmin ja turvallinen suhde Jumalan. Ja hän tiesi, mistä hän sai avun, mistä hän oli ennenkin saanut avun. Hän tiesi sen. Niin, lämmin ja turvallinen suhde. Daavid oli oppinut tuntemaan Jumalan. Hän oli oppinut tuntemaan Jumalan. Tässä on nyt se pointti. Jos sä haluat tutustua toiseen ihmiseen, niin sä opit tuntemaan hänet parhaisen olemalla hyvin läheisessä kontaktissa hänen kanssaan, eikö niin? Jos sun kaveri, joku, että tutustut ihmiseen, hän asuu jossakin Ivalossa ja haluat tutustua häneen, niin ei se oikein onnistu täältä Helsingistä käsin kunnolla, eikö niin? Vaan sun pitää kohdata se ihminen, sun pitää hänen kanssa tulla kontakti. Sun täytyy viettää aikaa toisen ihmisen kanssa. Ja Daavid oli viettänyt aikaa Jumalansa kanssa, hän tunsi Jumalan. Tunnetko sinä oman Jumalasi? Tunnetko sinä Jeesus? Hänet voidaan oppia tuntemaan valottamalla aikaa hänen kanssaan, viipymällä hänen läsnäolossaan. Niitä hiljaisia yön hetkiä tai päivän, ja nykyään mä kävelen aamussa ja rukoilen. Niistä on tullut oikeastaan sellainen pakko, mulla on niin kuin pakko lähteä jo. Mä en ole mikään liikuntallinen tyyppi, ja mä enemmän saan taiteilija taivaanrannamaalari, joka vaan pohdiskelee ja pieskelee asioita ja kirjoittelen. Ja kaikkea tällaista ei minua oikein liikuntaa koskaan kiinnostanut. Nyt mä oikein tiedän, kumpi on tärkeämpää, liikunta vai rukous. Me ei silloin väliin. Ne tulee molemmat siinä samalla. Mä kävelen aamulla 5 kilometrin lenkin metsätietä siellä, kun mä sanomaan tuota Landelta, nyt mä sanon Landepöpö. Niin mä siellä kävelen sitten aamulla venerantaa, meillä on saaressa mökki sillä lähellä. Venerantaa kävelen sinne 2,5 kilometriä yhteen suuntaan, toinen 2,5 takaisinpäin. Mä rukoilen ja ylistän Herraa metsässä. Siellä mä mennessä rukoilin. Mä rukoilen kielillä. Mä palvon häntä siellä metsässä. Ja sit kun joskus kirkuttaa joku, niin kyllä siellä joskus kävelysauvatkin lentää pitkin mettää, mutta niin kuin mä sanoin äsken, Jumala kestää senkin. Siellä mä voin rähjätä yhdessä ja puut ei paljon häirinyt siitä. Ne on aina vaan samalla, ne jönnettää siinä samalla tavalla aina. Ja ehkä siinä kun talitin nyt katsoo kummissaan siellä oksalla, että mitäs tuo äijä tuonne taas on joku. Mutta ei haittaa. Sitten mä tulin takaisinpäin sieltä, niin mä sitten esirukoilen, mä rukoilen ihmisten puolesta, omaisten puolesta, lasten puolesta, vaimon puolesta. Mä rukoilen takaisin tullessa. Mä olen ottanut nyt sillä tavalla paljon aikaa Jeesuksen kanssa.
On niitä aamujen hetkiäkin vielä. On niitäkin vielä. Eli on aikaa Jeesuksen kanssa. Sä saat sitä aikaa ihan milloin tahansa sä haluat. Sä pystyt järjestämään oman elämässä. Jos jollakin on perhettä ja lapsia ja sanoo, että en mä pysty, niin mennään vaikka vessaan ja laita ovilukkoon ja olisi siellä 15 minuuttia. Tai jotain muuta. Aina löytyy aikaa, jos haluaa. No niin. Mennään päin eteenpäin. Katsotaan Jeesusta. Katsotaanpa Jeesusta. Tullaan nyt vähän lähemmäs. Jätetään raamit nyt sinne ylistämään ja palvomaan Herraa. Johanneksen evankeliumin 21. luku ja 15. jae. Kun he olivat eilehtineet, sanoi Jeesus Simon Pietarille, Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Hän vastasi hänelle, rakastan Herraa, sinä tiedät, että olet minulle rakas. Ja hän sanoi hänelle, ruokin minun karitsoitani ja niin edelleen. Mutta me nähdään siellä, tässä oli vain Jeesuksen ja Pietarin kohtaaminen sitten Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen. Mutta me ajatellaan Jeesusta, kun hän kulki siellä, ja hän sanoi ihmisille aina, seuraa minua. Hän Filippukselle, seuraa minua. Pietarille ja Andrealle sanoi, minä teen teistä ihmisten kalastajia, seuratkaa minua. Ja aina näiden ihmisten välillä ja Jeesuksen välillä syntyi aina suhde. Aina syntyi suhde. Se oli syvä rakkaussuhde, joka kesti Pietarillakin jopa sinne ristiinnaulitsemiseen asti. Kun hänen perintötiedon mukaan naulittiin pään alaspäin sitten lopulta ristiin. Koska hän ei halunnut samanlaista kuolemaa kuin Jeesus. Hän koki, että hän ei ole arvollinen kuolemaan samalla tavalla. Hän pyysi, että hänen naulittaisi pää alaspäin. Ja se rakkaussuhde kesti. Se kesti vielä. Se kesti kuolemaan asti. Ja kuinka ihana asia on, kuulkaa. Me yksi päivän vaimon kanssa puhuttiin, kun tuossa hän oli kotona sitten viikonlopun. Ja me juteltiin siinä ja tuli puhetta Jeesuksen rakkaudesta. Ja mä ajattelin, että mä paljon ajatellut kuolemaa. Siis siitä se on lähtenyt läheisiä ympäriltä. Ja mä oon ajatellut kuolemaa. Sitten mä totesin, että ei mitään hätää. Mä rakastan Jeesusta nyt ja mä tunnen hänen rakkautensa. Mä tunnen hänen rakkautensa sitten ihmisellä hengenvedolla. Mä tiedän, Jeesus on minun kanssani. Ja sama rakkaus se kantaa sinne kuolemanrajan toisena puolella. Siellä on Jeesus minun vastasen sanan tuleessa kotiin. Nyt matka päälle. Se on rakkaussuhde muista. Se on rakkaussuhde, joka kestää. Se kestää kuoleman yli. Sä voit tyytyväisenä, jos aikaa on mietiskellä asioita vielä ennen pois lähtöä tästä ajasta. Se on turvassa, Jeesus tässä mä olen. Mä lepään edelleen sun sylissäsi. Mä lepään edelleen sun sylissäsi. Ja mä lähden, Jeesus, mä tulen sun luokse. Turvallisin tien. Kuolema ei ole enää pelottava, se on pimeä erottaja, vaan se on yhdistäjä. Se palvelee, kuolemakin palvelee meitä, uskovia. Amen. Se palvelee meitä. Se on vaan tie Jeesuksen luo. Muista aina se rakkaussuhde, se kestää. Sulla on rakkaussuhde Jeesuksen kanssa. Usko se. Ja syntiset ihmiset tuli Jeesuksen luokse ja silloin syntyi myös sitä rakkaussuhteita. Niitä syntyi koko ajan. Opetuslapset seurasivat Jeesusta. Hänen kanssaan oli 3 vuotta siellä. Ne oppi tuntemaan Jeesuksen. Ne oppi tuntemaan Jeesuksen. Pietari voisi vallan hyvin kertoa meille kaikenlaisia, miten Jeesus käytöi, mitä Jeesus söi ja miten hän käveli ja kursasiko hän, kun hän nukkui ja millainen ääni hänellä oli. Ja Pietari voisi kertoa kaikenlaisia asioita Jeesuksesta, koska hän oli Jeesuksen kanssa. Oli läheinen suhde Jeesuksen kanssa. Voitaisiin yhdessä astelliset portaat alas tuosta, mitä me kysyttäisiin Pietarilta Jeesuksesta. Läheisessä suhteessa sinä vain opit tuntemaan Jeesuksen oikeasti. Siis oikeasti. Ei sillä tavalla, kun toiset sanoo hänestä, vaan sillä tavalla, kun hän on sinun elämässäsi. Ja oli läheisiä suhteita Jeesuksen kanssa. Se, mistä voimme nyt lukea evankeliumista ja apostolien teoista, heidän suhteensa tosiaan kesti sinne marttyyn kuolemaan asti. Ja tällaisia suhteita ei synny rituaaleja toimittamalla. Tällaisia suhteita ei synny sillä, että me toimitamme jotain totuttuja rituaaleja tai jotain totuttuja perinteitä ja tapoja. Ei synny.
Fariseukset ja kirjanoppineet kans näki koko ajan Jeesuksen tekoja. He seurasivat, he näki, kun Jeesus herätti kuolleita, ja Jeesus paransi sairaita, he kuuli Jeesuksen opetusta, mutta heille ei koskaan syntynyt läheistä suhdetta Jeesuksen kanssa. Miksi? Mä itse uskon näin, heille oli tärkeämpää se, että he piti kiinni niistä perinnäissäännöistä. Ei heille koskaan syntynyt läheistä suhdetta Jeesuksen kanssa, koska ne perinnäissäännöt, rituaalit, oli tehnyt 600 erilaista sääntöä vielä sen päälle, mitä Jumala oli antanut. Keksineet itse. Ja ei koskaan syntynyt sellaista suhdetta, koska he piti niitä perinnäissääntöjä silmiensä edessä. Ja Jeesus oli tämmöinen kansan kiihottaja tuolla sivulla, josta piti päästä lopulta eroon, koska Jeesus ei noudattanut perinnäissääntöjä. Huomaatte. Jeesuksen rakkaus voidaan oppia tuntemaan ja se suhde voidaan pitää yllä läheisellä suhteella Jeesuksen kanssa. Ehkä joillekin on tänä päivänä, edelleen tänä päivänä, vähän vaikea ymmärtää ylistystä, ymmärtää palvontaa. Se on rakkaus laulua Jeesukselle. Voisin laulaa vaimolle joskus tällä tavalla. Tämä nyt tästä pikkuessaan kanssa on kankeista. Sua vain yli kaiken mä rakastan, olet taivaani päällä maa. Ja niin. Mä voisin vaimolle laulaa se, ai si. Mä joskus laulan, mä en vaan muista, koska on pieni. On sanat, mä voisin laulaa itseasiassa. Mutta me voimme laulaa rakkauslaulaa Jeesukselle. Ja silloin kun me oivalletaan se, mitä ylistys ja palvonta oikeasti on, parhaimmillaan. Se on rakkauslaulua Jeesukselle. Laulun Jeesukselle. Ei se ole sitä, että se on joku, niin voisiko sanoa, että oikeastaan vähän selkää ja otetaan pari tämmöistä selänoikaisen laulua. Ei mitään, sillä nimellä, että mä olen joskus nimittänyt, kun joku sanoi. Oikeastaan vaan selkeä tässä. Ei ylistyslaulut, ei ole selänoikaisen lauluja. Ne on rakkauslauluja Jeesukselle. Ajattelen. Eikä mitä tarvitse hämmentyä, jos jotain lyhyttä laulua lauletaan 50 kertaa peräkkäin. Se on vaan sitä, että haluan kertoa Jeesukselle jatkuvasti, kuinka rakas hän on. Ja mä vaikka laulan sen. No, rakkauslauluja, koska meillä on suhde, rakkaussuhde. Ja rakkaussuhteeseen kuuluu ylistys, kuuluu palvonta Jeesukselle, se on kuin suloinen tuoksu hänen valtaistuimensa edessä. Ja mitä enemmän sinä opit ymmärtämään, tuntemaan Jeesusta omassa elämässä, niin sitä herkemmin se ylistys ja palvonta nousee sun sydämestä. No kun niitä yhden hetkiä vietän kotona joskus, ja siellä on niin kuin se metsätiellekin, niin mä vaan palvon, mä ylistän, mä kiitän. Puolet menee mun kävelystäkin, menee vaan palvonta, ylistykseen ja kiittämiseen siellä metsässä. Jeesus, sä oot niin hyvä, sä oot niin hyvä. Sä oot Herra ja kuninka, sä oot mun papa, sä oot mun sovittajat, sä oot mun mestani, sä oot mun rakkaani. Kiitos Jeesus, mä saan olla sinun omasi. Kiitos, mikään ei voi erottaa minua sinun rakkaudestasi. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot mun kanssa. Sä et koskaan jäkää, sä et koskaan jäkää. Siellä mä mettässä menen. Halleluja. Se on rakkautta, se on rakkaussuhde. Oi voi, mä en pääse eteenpäin. Mä voisin puhua vaikka kummet lammet tästä. Otetaanpa Luukkaan evankeliumin 24. luku ja 49. Hypätään vähän näissä raamatukoissa eteen. Eikä Luukas 24 ja 49. Luukas 24 ja 49. Ja katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut, mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne koetaan voimakorkeudessa. Jeesus sanoo tässä, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut. Hän puhuu Pyhän Hengen. Pyhästä hengestä tässä. Amplified käännös, tämmöinen englanninkielinen käännös, joka niin kuin kertoo asioista, tavallaan asiayhteyksiä laajemmin ja ehkä vähän niin kuin enemmän kuvailemalla niitä sellaisena kuin oli, niin kääntää tässä, että lähdetään olemaan läheisessä toveruudessa. Pyhä Henki on tänä päivänä täällä. Jeesus nousi taivaaseen.
Mutta Pyhä Henki on täällä tänään. Hän on läsnä. Ja Jeesus tänä päivänä vaikuttaa Pyhän Henkensä kautta. Hän antoi Pyhän Hengen meille lohduttajaksi, rohkaisijaksi, opastajaksi, aina olemaan meidän kanssamme. Ajattele, että se Pyhä Henki, hän asuu sinussa. Sinä olet Pyhän Hengen temppeli. Ja kun mä katselen täältä teitä, mä näen monia erilaisia temppeleitä, kauniita ja komeita. Erilaisia temppeleitä, jossa Pyhä Henki asuu. Pyhä Henki asuu sinussa. Hän ei tullut vaan sun luokse kahville. Hei Esa, tai no, mä tiedän, onko Pyhä Henki kahvia, mutta voidaan vähän nyt ajatella. Kuvannollisesti. Ei hän tullut mun, niin kuin elämme, Esa, laita tuossa kahvit tulemaan, että mä istun vähän aikaa sun kanssa ja sitten jatkan matkaa tästä. Hän toi koko kortteerin tänne, koko taivaallisen kortteerin. Hän toi koko muuttokuormansa. Hän sanoi mulle, että Esa, mä muutan asumaan sun sydämeesi. Minä muutan tänne. Mä tuon kaikki taivaalliset aarteet mukanani. Aamen. Minä asun sinussa, Esa. Kiitos. Minä aina olen kotoisaksi täällä sun sisällä. Aamen. Ja mihin tahansa sinä menet, niin minä kuljen sun kanssasi, koska minä asun sinussa. Ja me olemme sellainen mobile temppeli, liikkuva temppeli. Liikun mistä tahansa, niin Pyhä Henki on minun kanssani. Aamen. Ja Pyhä Henki on sinun kanssasi, koska kun sä menet S-markettiin tai johonkin, mitäs muita olisi tasapuolisuuden vuoksi, K-markettiin tai johonkin Sittariin tai Prismaan, niin Pyhä Henki on sinun kanssasi, koska hän asuu sinussa. Mihin tahansa sä menet, hän asuu sinussa. Paavi ei ole mikään Jeesuksen sijainen tai joku Pietarin sijainen tai maan päällä. Pyhä Henki tuli, Jumala lähetti Pyhän Henkensä. Hän asuu sinussa ja Pyhän Hengen kautta sulla on läheinen yhteys Jeesuksen kanssa. Halleluja. Hän välittää sieltä valtaistuimen edestä asioita sun sydämelle. Siis Pyhä Henki. Aamen. Ja hän asuu sinussa. Ja Pyhä Henki on voinut puhua tänäänkin sinun sydämellesi tässä. Miehesi on ehkä palannut se aika, kun sä elit täysillä Jeesukselle. Ja viime päivinä ja kuukausina sä oot voinut kokea semmoista tyhjyyttä sisälläsi. Vihollinen on saanut ikään kuin piirittää sinulta, koet olevassa erossa Jumalasta. Ja tyytymättömyys on korvannut sen uskon elämän sinussa. Sä oot turhautunut ja sä koet, että sun suhteesi ei ole enää kunnossa. Jotain on tullut sinun ja Jeesuksen väliin. Joku kuitenkin sun sydämessä sanoo tänään, että on olemassa tie takaisin. On olemassa tie takaisin. David tiesi, mistä hän oli saanut avun. Hän oli mennyt Jumalan luokse, hän oli mennyt temppeliin, hän tiesi aina, mistä hän sai avun. Ja sen erämaassakin hän meni sinne, mistä sai avun, hän meni Jeesuksen luokse. Ikään kuin, siihen aikaan puhutaan Jumalan luokse. Hän meni Jumalan eteen, hän tiesi, täältä minä olen ennenkin saanut avun, täältä minä saan tänäänkin avun. Älä anna sen ruohottua sen polun Jeesuksen kohtaamispaikkaan sinne. Älä anna sen ruohottua, vaan jos se on ruohottu, niin ota oikein hyvä ruohonleikkuri ja aja se taas se polu puhtaaksi ja mene, se alat kulkee sitä, niin se pikkuhiljaa se ruoho häviää ja se tulee, sulle tulee tapa siitä ja sä hakeudut aina sinne omaan kohtauspaikkaasi. Ja sinä tulet kohtaamaan Jumalan, sä tulet uudistumaan. Vaihda on mahdollisuus uuteen ja tuoreeseen suhteeseen Jeesuksen kanssa. Pyhä Henki, tuo ihana suloinen Pyhä Henki puhuu sinulle, niin kuin tänäänkin. Ja hän näyttää sinulle, että olet edelleen rakas Jeesukselle. Ja nyt lopuksi korkea veisu, toinen luku ja sieltä muutamat jakeet eteenpäin. Korkea veisu, toinen luku, jakeet 10-15. Ja tämä on ihana asia, Henki. Tämä on mahtava. Korkea veisu 2 ja 10-15. Ja rakkaani lausuu ja sanoo minulle, nouse armaani sinä kaunoisen ja tule. Sillä katso, talvi on väistynyt, että sateet ovat ohitse, ovat menneet menojaan. Kukkaset ovat puhjenneet maahan. Laulun aika on tullut. Ja metsäkyykkysen ääni kuuluu maassamme. Viikunapuu tekee kevät hedelmää. Viiniköynnökset ovat kukassa ja tuoksuvat. Nouse armaani sinä kaunoisen ja tule. Kyyhkyseni, joka piilet kalliokolossa. Vuoren pengermillä. Anna minun nähdä kasvosi. Anna minun kuulla äänesi, sillä suloinen on sinun äänesi ja ihanat ovat sinun kasvosi. Ottakaa me ketut kiinni, ne pienet ketut, jotka viinitarhoja turmelevat, sillä viinitarhamme ovat kukassa. Aamen. Ajattele, mitä täällä sanotaan. Talvi on väistynyt. Talvi on väistynyt. Meillä talvi ei ollutkaan. Mutta talvi on väistynyt. Sateet on ohitse, no meillä ei ole vielä, eli sä oot vettä niin kuin mä aion kauheasti.
Sateet on ohitse, ovat menneet menojaan. Okei, me ymmärretään, mitä tämä tarkoittaa. Siihen aikaan. Talvi oli kovaa aikaa silloinkin jo. Ja kukkaset ovat puhjenneet maahan. Laulun aikaan tullut ja metsäkyykkösen ääni kuulumassa. Aamen. Kuuletko sinä Pyhän Hengen äänen tänä päivänä? Pyhä Henki puhuu meille, hän puhuu sinulle, niin myös meille suomalaisille. Aamen. Ei hän ole toivoton tästä meidän tilanteesta, uskovia tilanteesta. Ei hän ole toivoton tämän maan tilanteesta. Hänellä on viimeinen sana. Jumalalla on viimeinen sana. Me vaan nähdään olosuhteita. Jumala on kaikki olosuhteita hyvän puolella. Hänellä on viimeinen sana. No niin, metsäkyyttisen ääni kuuluu jo maassamme. Viikunapuu tekee kevät edellä. Viinikäännökset ovat kukassa ja tuoksuvat. Nyt tulee tämä nouse armaani sinä kaunoisen ja tulee. Nyt me ollaan vieläkin kaunoisia. Mutta näin ylkä kutsuu orsiantaa. Tule kaunoisen. Lause, tule. Minä odotan. Jeesus sanoi, minä odotan. Tule, kyyhkönäisen, tule. Kyyhköseni, joka piilet kallion koloissa vuoden pengeämmönä, anna minun nähdä kasvasi. Anna minun kuulla äänesi. Joku vaitana, mulla on vielä ryppyset kasvot. Mä oon jo niin vanhaa. Joku nuori voi sanoa, että mulla on finnejä. Voi vaan ihan rumman näköinen. Mutta mitä Jeesus sanoo? Joka piilet kalliokoloissa vuoren pengelyllä, anna minun nähdä kasvosi. Anna minun kuulla äänen. Sinun kasvosi on rakkaat Jeesukselle. Sinun äänesi on rakas Jeesukselle. Hän sanoo sinulle, tule pois sitä kalliokolosta. Mikä on se sinun kalliokolosi, mihin sä olet tänä päivänä, sä olet vetäytynyt? Mikä on se kalliokolo, missä sä olet yksin pimeässä? Ja Jeesus seisoo kalliokolon ulkopuolella ja sanoo sinulle, tule pois kalliokolostasi. Tule rakkaani. Tule kyyhkyseni. Kyyhkyläisen, tule. Tule. Katso, kuinka ihana kevät on. Katso, mitä mä olen tekemässä. Katso, kuinka ihana maailma on minun kanssani täällä. Tule ulos sieltä. Avaa silmäsi. Näe, kuinka mahtavaa työtä mä olen tehnyt. Ja mitä mä voin tehdä sun elämässä. Kutsu on sinulle. Kutsu on minulle tänä päivänä. Tullaan pois sieltä kalliokoloista. Aamen. Sillä suloinen on sinun äänesi ja ihanat ovat sinun kasvosi. Halleluja. Mä oon joskus monta kertaa sanonut, että nyt mulla on jo niin laskukiito menossa, mulla oli laskutelimet laskettu ja saarnassa, niin näin mä olen kohtanut pakettaa. Mä olen niin sanonut sitä, että puhuja vaan aina tuolta, vaikka sanotaan, puhuja heittää aina pallon kuulijoille, eikä niin. Ja kuulijan vastuulle jää se, miten hän suhtautuu siihen, mitä puhuja puhuu, eikö niin? Nyt mä heitän pallon teille. Tätä aika monta kerran, aika monta palloa. Onks kaikki valmiina? Kuinka monet haluat pallon? Hyvä. Veljet on valmiit sen näin. No, mitäs toiset sanoo? Sisaret kaikki. Kuinka moni sisarista haluaa pallon täältä? Käsi ylös. Yks. Tää on useampi. Mulla säästyy monta palloa sitten. Kun mä haluaisin heittää nämä kaikki heit sinne. Kuinka moni haluaa pallon? Kiitos Jeesus. Hyvä! No nyt näyttää hyvältä. Joo, me ollaan tyypillisiä suomalaisia, eikö niin? Vähän aikaa pitää tälleen. Okei, no niin, oletko valmiina? Ihan varmasti. Nyt tulee 1, 2, 3. Tule! Kuinka sai kiinni? Aika moni sai kiinni. Hyvä. Nyt sä oot vastaanottanut sen, mitä tänään on jaettu. Ja nyt vastuu sitten sulle. Mä olen vasta saman pallon. Yes. Nyt me rukoillaan. Mutta Jeesus kutsuu sinun tänään. Niin kuin mä oon tässä monta kertaa sanonut. Tää on sinun tarjasi. Uudista matkaliitto Jeesuksen kanssa. Oi, kiitos. Niin huomaa, että mä olen kiitollista. Mä olen oma itse. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä teet tänään. Kiitos Jeesus siitä, että sun rakkautesi on äärimmäinen. Sinun rakkautesi on ihmeellinen. Kiitos. Sinun rakkautesi on käsittämätön. Kiitos. Se on jotain niin, ettei sitä pysty herran sanan kuvailemaan. Herra, sä tunnet jokaisen täällä, jokaisen peliin, jokaisen sisällön tänään. Sä tunnet ihan jokaisen. Yhdistetty, päätetty samalla.
Täällä ei ole ketään, jonka ohi sä kävelisit tänään, sanoisit, että minä en sinusta välitä, vaan sä pysähdyt jokaisen kohdalla. Ihan henkilökohtaisesti. Kiitos siitä, mitä teet tänään. Oi Herra rakas, mä oikein rukoilen, mä pyydän. Tänään sytytä Herra, uuteen rakkaussuhteeseen. Surmassa niin monia kuin mahdollisesti ikinä tässä salissa. Täältä lähtee ihmisiä pois, täältä saa lähteä Jeesuksen syvästi rakastuneita ihmisiä. Kiitos. Kiitos, mitä teet tänään. Kiitos, Pyhä Henki, niin kuin meidät. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Pyhä Henki. Halleluja, sä kokemme sen kiitoksia. Olla tässä erokas perheessä. Mä rohkaisen sinua tänään. Sä koet, niin laitas vaikka silmät kiinni, sulla voi ollakin jo. Ja... Kiitos. Ajattele vain Jeesusta. Ajattele, kuinka paljon hän rakastaa sinua. Mikä hinnaa hän on maksanut sinusta. Ajattele, hän antoi oman henkensä sinun edestäsi. Risti, jolle hän meni, olisi ollut meidän paikkamme. Se olisi ollut sinun paikka, se olisi ollut minun paikka. Mutta Jeesus meni sinne. Ihan siksi, että hän rakastaa. Hän nousi kolmantena päivänä kuolleista, hän rakastaa. Hän nousi taivaaseen, hän rakastaa edelleenkin. Ikään ei ole muuta. Tuntui sinusta miltä tahansa. Todellisuus on se, että Jeesus rakastaa sinua. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos tämän suhteiden uudistamisen päivän. Kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja. Amore sento per te. Ore mamma sia la cama mamma terra ne puoi sento. O vero mi notre quel dia amo per passato. E ne pre quel senta con tu de lamentare del percorso si promette. E con lo peccato della mente percorso. E vibro quanto quell'aria, me sento quel via correre di una montagna mossa. Cristo Jesus, avrò le sicuramente ore della peccato. Ora una parola alla santa contare della peccato. E ripone bra Pedro quel via, lo sento quel terra, me lo perdano, me lo montone del peccato. Cristo Jesus. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Herran tekemään. Kiitos Pyhä Henki liikuttaa meistä. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kiitos, että olemme sinulle vain rakkaita ihmisiä. Vain rakkaita ihmisiä. Halleluja, tsaura. Halleluja. Sinua rassandore si. Gloria a ese nombre de Santos Veras. Minä kierron sinut rakkauteni vaikuttaa. Anna sinun tuntea, kuinka rakas olet. Älä itke. Älä itke, rakkaani. Katso, kevät on tullut. Metsäkylpysen ääni kuuluu sun elämässä. Halleluja. Uusi valo nousee sun elämässä. Älä itke. Minun rakkauteni, joka ympäröi sinua. Se on minun rakkauteni, joka ympäröi sinua. Älä itkeä.
Olet turvallisessa tyhjössä. Minä olen joka päivä sinun kanssa. Aina, aina, aina. Aina. Mä tein kerran muuten sillä tavalla, kun vaikka elämäntilanne on. Mä tein tämmösen pyhden Jumalalle, tämmösen näin. Pakka sitten tällaisen pahan asian, että Herra, tältä tulee. Ja uskon, Herra otti kopin sen. Mä sanoin, Herra, nyt se asia on kokonaan sinulla. Mä en enää huolehdi siitä. Mä uskon, isä katsoi, aivan, tää on ihan pikku juttu mulle. Tämä on ihan pikku juttu, Esa. Hän hoidat tämän asian. Ja kuinka hän hoiti. Aamen. Tee se sama juttu. Tee siitä asiasta tällainen. Heitä se Herralle. Isä täältä tulee. Aamen. Toinen kuva on vielä tällainen, niin tämä on Jumala. Olen joskus käyttänyt rohkaisuksi. Ja rukous on tämmöinen, että mustia ja valkoisia ilmapalloja lähtee. Ja me ollaan joskus semmoisia, että me pidetään niistä ongelmista kiinni ja pienellä narulla, kun ne yrittäisi nousta tuonne Jumalan luokse. Ei koska laita päästä ilmi. Se musta pallo on ennen minun sydämen surut ja murheet ja vaikeudet, niin päästän sen. Siinä menee. Mikä on se valkoinen pallo? Se on kiitos. Lähetän valkoisen pallon. Kiitos.
Tuokaa kaikkeensa kiitoksen kanssa Jumalalle tietäväksi. Mä pääsen sen valkoisen. Kiitos Jeesus. Kiitos lähteeksi. Teissä samoin tänään haluan. Kiitos Herra nyt tässä ihan loppuhetkessä. Herra, mä siunaan näitä ystäviä tänään. Mä siunaan Herra jokaista. Ja kiitos Herra, sä näet ne asiat, mitkä sydämellä on. Ja kiitos Herra, sä otat vastaan mustia ja valkoisia ilmapalloja. Halleluja. Kiitos, että sä boksauttelet niitä siellä. Siellä taivaassa, halleluja. Kiitos Jeesus, sä nautit siitä, että täältä nousee Herra. Kiitoksen kanssa asioita sun eteesi. Halleluja. Sinulle ne ovat suun palanen ja elämän asiat. Halleluja. Sinä viet eteenpäin asioita. Sinä parannat, sinä ilmestyt auttajana. Sinä pelastat teidän omaisia. Herra, sinä teet asioita ja kiitos, nämä pallot on nyt sinulla kaikki. Ja Jeesuksen Kristuksen nimessä siunaan Herra veli- ja sisäriiden salissa. Tässä seurakunnassa vanhimmistolla siunaan Erno-pastoria Herra, siunaan Hannua ja Elokorjuryhmää ja kaikkia vanhimmistoa ja kaikkia vastuunkäyntä ja ihan kaikkia ihmisiä Herra, sä tunnet pinnalta. Kiitos Jeesus siitä, että mä saan jättää Herra jokaisen sun käsisi ja sun rakkautesi ja olemaan. Se ei lähde sun matkaan, eikä me Herra ottaiskaan siitä, sulla on mulla ihan omat jutturi. Halleluja, sun rakkaus kuuluu jokaiselle. Halleluja. Kiitos siitä, että jäät siunaamaan Herra nyt ja olemaan jokaisen kanssa Jeesuksen nimessä. Kansa sanoo siihen. Aamen. Olkaa he siunaamme. Aamen. Kiitos Jumalalle tästä.